Se on Suomi nyt terve, Kaljaporinaa. Tiistai, hellepäivä. Meillä on viikonloppuna tyttären lakkeisjuhlat, niin kaikkihan pitää olla tip-top silloin, eikö niin? Niin nyt tehdään kaikkia mahdollisia pihahommia, mitä on ikinä tullut mieleen, tai niin kuin lähinnä vaimon mieleen, näin se menee. Mutta joo, tässä on korjailtu vähän terassia, niin meinaa vähän niinku tarttua tuo kielikitalakkeen. Ratsherrn Hamburg Hell, eli hampurilaista Hell-tyyppistä olutta. Höpfen Malz und Hamburg. Humalaa, mallasta ja hampuria. Joo, pohjois-saksalaista olutta nyt vaihteeksi. Tässä mainitaan tässä yhdessä tekstissä, mikä mä löysin, niin Inspired by the International Craft Beer Movement. Joo, ei välttämättä hyvä asia, mutta katsotaanpa nyt. Unfiltered, filtteröimätä siis. Ja tää on 5.1-volttinen ja 0.33 pullo. Tää on vähän eri muotoinen kuin mitä ne suomalaiset perinteiset 0.33 pullot, mitä ei taho enää oikeastaan mistään saakka, mutta joo. Tää on City Marketista ostettu. Hintaa en muista, mutta ehkä joku 3 euroa jotakin. Kyllä mulla on ihan hyvät oletukset tästä nyt on, mutta tuo craft beer homma niin pikkusen särähti korvaan. Mutta katsotaanpa nyt. Sehän on semmonen homma, että sen heti eka huikolla maistat, että oliko hyvä vai ei. Mutta ihan hyvältä näyttää. Tosiaan suodattamaton, niin on tämmönen vähän utuinen tuo läpinäkyvä homma, mutta tuoksu on, sanotaanko tää hyvää. Semmonen niinku pitääkin. Oi saakeli, on muuten. Nyt on kyllä hyvä. En tiedä, onko tämä hetki vai onko tämä olut, mutta voi sanoa, että paras olut vähintäänkin viikkoihin, jos ei jopa kuukausi. Oikein tämä on niinku pikkusen maltaisempi kuin yleensä. Ja se on sellainen, voi että se on hyvä tuo maku. Semmoinen oikein, voisin sanoa, että niinku lähes voimakas tuo maltaisuus ja humalat komppaa erittäin hyvin, ne ei nouse sillain esille yhtään, mutta voi että ne tää on niinku on kyllä tosi hyvä. Ja 2 huikkaa mennyt ja nyt voisi todeta, että olisipa kalia. Joo, aivan todella vahva suositus. Raatihuoneen herra niin ansaitsee kyllä täydet pisteet. Panimohan oli onko se tuo Raatsherr nyt on tämä panimon nimi vissi? Niin onkin, joo. Pistetään korvan taakse tuo. Aivan huippu. Moro.